Heippa murmelit! Mä yritän kuvata itseäni, kun me ollaan lähdössä mun siskonpojan rippijuhliin justiin, tai kirkkoon ensin, ja sitten näyttää vähän mitä mulla on tämmönen ihana kukka. Mä rakastan kukkia ja mä laittaisin niitä aina hiuksiin, jos mä vaan muistaisin ja jaksaisin, kun täällä juhlan kunniaksi varsinkin. Ja sit mulla on tämmönen mekko, joka mä oon ostanut kirpputorilta joskus. Tähän se maksoi 12 €. Tää on joku olevinaan joku tosi kallis merkki. Tää on kiva. Sitten on tämmönen ikivanha musta bolero. Ja sitten mä laitan mustat balleriinat. Yes! Siellä on tofu kiusausta siellä ruuaksi. Näette sit. Ja tästä on valmistumassa mun aamupala. Siinä on pakastettu mangoa, banaania. Tätä ihanaa kookosjuomaa täältä. Sitten siellä on vähän nokkosjauhetta ja pinaattia ja inkiväärin palanen näkyy tossa. Sen blendaan ja otan mukaan. Fuck the diet, nyt repesin. On siinä vähän salaattiakin, mutta ihanaa tuommoista tofu-kiusausta ja leipää, tummaa ja vaaleita leipää. Ja sitten jälkiruuaksi oli tuommoista marjakakkua, missä oli jotain varmaan soijakermasta tehty tuommoista rahkaa välissä. Sitten oli tuommoisia suklaakeksejä ja kaurakeksejä. Kotona ollaan, oli ihanat juhlat. Oikeastaan ihaninta niissä juhlissa oli se, että mun kaikki siskot oli siellä paikalla ja me saatiin ihania kuvia ja kaikki serkut oli paikalla, kaikki mun siskojen, siis lapset oli siellä paikalla, me saatiin niistä ihania ryhmäkuvia. Ja ei olla vuosiin nähty sillä noin isolla porukalla, niin oli tosi ihana, oli olla kirkossa, oli rippijuhlat, mun siskonpoika pääsi ripille, mä rakastan niitä rippijuhlia, kun siellä on aina niin sellainen ihana, tulee aina omat rippileirit mieleen ja kaikki ne ihanat jutut, mitä siellä oli ja kaikki tarinat ja kaikki, mitä siellä oli, niin ihania juttuja ja ihana laulaa. Mä en siis kuulu kirkkoon, mä en ole mitenkään silleen uskonnollinen tyyppi, enkä mitenkään silleen, mutta musta on ihana laulaa kirkossa ja musta on ihana olla kirkossa ja sitten varsinkin, kun ne laulut on yleensä aina noissa rippijuhlissa, konfirmaatiojuhlissa semmoisia tuttuja ja jotenkin niin kuin tosi koskettava oli se kirkollinen seremonia. Mä tykkäsin tosi paljon ja siellä itkua tihrustettiin mun siskon kanssa ja tosi, tosi koskettava ja ihana. Ja kävin ehtoollisellakin juomassa viiniä. Mä ajattelin, että sieltä olisi saanut alkoholitonta viiniä. Mä mietin, että otanko alkoholitonta. Sitten mä kattelin, kun se kaatoi sitä ehtoollisviiniä niille mun vieressä oleville. Se laittoi ihan semmoisen ihan pienen niin kuin tilkan, semmoisen tipan vaan sinne sen maljan pohjalle. Mä ajattelin, että no, kyllä mä nyt ton verran voin vähän niin kuin maistaa, että ei se ole paha. Niin eiköhän se sitten kaatanut mulle semmoisen ihan... Siis mä en tiedä, miten se niin paljon mulle sitä kaatoikin sitä viiniä. Sitten mä sanoin, että eikä... No, mä join sen kaiken, ja sitten musta tuntui, että mä menin ihan pöhnään siitä pienestä määrästä. Tai jotenkin tuli semmoinen olo, se ei ollut hyvä. Että mä oon niinku ihan kännissä siellä. Mutta kun mä en yleensä muuten en niinku juo, niin sit musta oli jotenkin hauska sitten juoda se ehtoollisviini siinä. Ja sitten, niin ihanaa kun se onkin, että mun sisko on kasvissyöjä. Ja että mun siskon tyttö on vegaani, on ihan mahtavaa, ihan mieletöntä, niin se tarkoittaa aina sitä, että noissa niiden ihanissa juhlissa on myöskin kaikki ihania vegaaneja herkkuja, kun ne on leiponut ja tehnyt ja laittanut, mikä on siis tosi, tosi ihanaa. Mutta siinä vaiheessa, kun mä yritän niin kuin syödä terveellisesti ja olla ilman herkkuja, niin siinä vaiheessa se ei ole kivaa, koska sitten mä todellakin niin kuin harvoin repeen syömään mitään. Enkä mä nytkään syönyt mitenkään överisti. Mä maistoin kaikkea vähän. Mutta mulla tulee silti siitä sellainen tosi raskas ja väsynyt olo. Ja ehkä niin kuin se, että on pitkään niin kuin ihmisten kanssa, tai siis sillä lailla niin kuin isossa ihmisjoukossa, niin mä väsyn siinä silleen
jotenkin tosi paljon. Ja mä olinkin paljon sit lasten kanssa, lähdettiin niinku kävelemään mettäänkin, Pokemon mettälle, kun lapset halusi lähteä. Ja minä halusin itsekin kyllä lähteä, myönnän. Ja tota, niin, silleen pääsi vähän pois siitä, mutta kyllä, se niinku, kyllä se jotenkin väsyttää mua. Ja sitten oli jotenkin, mä nukuin tosi huonosti, mä olin jotenkin stressaantunut ja mun mielestä mennä aamulla hermo. Ja menikin hermo, kun mä jotenkin kuvittelin, että se kukkakauppa olisi ollut auki siinä kirkon vieressä. Ja sitten mä katsoin netistä, että se ei oo sunnuntaisin auki. Sitten se olikin auki ja sitten mä sainkin sieltä sen kukan ja sen kortin, mitä mä olin ajatellutkin. Ja sitten kaikki menikin ihan hyvin, vaikka oli ihan semmoinen painajaisaamu ja mä olin nukkunut tosi huonosti. Ja nyt me ollaan kotona ja kaikki on hyvin ja nyt mulla on tossa ihana joogamatto levitettynä ja mä ajattelin, että mä otan vähän hikeä päälle, teen vähän 5 minuutin hiittitreeniä ensi alle ja sitten mä alan joogaamaan semmoisella ihanalla lämpimällä kropalla. Se on tuntunut hyvältä kompolta, että ensin vähän semmoista kunnon sykkeen nostet ja semmoinen hiki päälle ja sitten kun kroppa on lämmin, niin sitten on hyvä lähteä tekemään joogaa. Sellaisilla aatoksilla tänään. Katsotaan, mitä mä syön iltapalaksi. Jotain pitää kyllä syödä vielä. Ja sit huomenna töihin! Mä en ollut yli 2 kuukauteen töissä, niin ui, pikkusen jännittää ja ahistaakin. Mutta toisaalta tosi kiva päästä taas lasten kanssa touhuilemaan töihin. Ja sitten ehkä tähän ruokavalionkin tulisi vähän ryhtiä ja rytmiä elämään. Ja hyvä tulee. Hyvä tulee siitä, että pääsee taas töihin ja on tavallaan joku semmoinen konkreettinen syy herätä aamulla, että on pakko nousta, kun pitää mennä töihin. Ja on niinku tavallaan semmoinen tehtävä, mihin on mentävä. Ja se on, tuo semmoista merkityksellisyyden tuntua itselle. Ainakin mä tarviin semmoisen vielä toistaiseksi semmoisen jonkun jutun, mihin mun pitää mennä. Niin sit mulla on helpompi aamulla nousta ja alkaa tekemään kaikkea. Yes. Näette vielä, mitä mä syön illalla. Mä laitan teille kuvaan videon. Yksi pala pizzaa, salaattia, sit mä äsken hörpin mun aamupirtelön jämät. Ja me katsotaan yksi jakso Game of Thrones. Ja sit me mennään nukkumaan aikaisin tänään. Huomenna työpäivää! Kiitos kun katsoit!